Ja 391A oli, ja 319 oli ensimmäinen Matinkylään saapunut metrojuna. Ja karnevaalitunnelma jatkuu. No niin, nyt en tiedä miten tämä äänentaso loppujen lopuksi tässä on niinku pelittänyt, mutta tämä Länsimetro-kanava jatkuu. Nyt mä oon siis Matinkylässä. Mä oon ollut sekä mukana ensimmäisellä metrolla, ensimmäisellä Länsimetron lähdöllä itään, nousin Kampista pois ja nousin ensimmäiseen tänne Matinkylään päättyvään metrojunaan, eli molempiin suuntiin korkattu tää juttu. Mun pitäisi opetella nyt tuijottaa tonne kameraan. Nyt mä menen tänne Matinkylän metrotasoasemalle seuraamaan humua siellä, minkälaiset tunnelmat siellä on. Onks munkkeja, metromunkkeja enää jäljellä. Mä lähden uudelleen kiertämään nää länsipuolen asemat. Mulla on järkkäri mukana, mä otan kuvamateriaalia. Kunnon kuvia, arkkitehtikuvia. Pientä videoklippiä. Nämä videot tulee tämän viikonlopun aikana Tubiin. Siis nää matkavideot, sitten pikkuhiljaa kuvamateriaalia ja videomateriaalia löytyy. Löytyy sekä blogista että YouTubesta. Ja. Some homma jatkuu. Eli mä käytän tähän hommaan kyllä tän koko aamupäivän. Jes. Tuiman näköisiä vartioita täällä. Ja tästä vielä nostaa yhdet liukuportaat tonne ylös. Olis saanut pikkusen olla ehkä suorempi reitti. Aika pitkä matka kuitenkin tässä on tonne 57 metrin syvyyteen. Joo, lippujen osto on hankalaa. Eli toi kortin lukija on paska yksinkertaisesti. Se ei pelitä tämmöisissä ruuhkatilanteissa. Ja sitten ensin sitten se on tässä liukuporttaiden päässä, eli se blokkaa. Se pitäisi järjestää toisella tavalla. Eli nämä näin. Tuo on aivan liian lyhyt matka tästä tänne. Uudet lipunlukijat, nämä. Ne on tosi huonot tähän käyttöön. Ja nyt saavutaan oranssia mattoa pitkin. Isoon omenaan. Siellä on vielä jäljellä munkkeja. Tässä jonotetaan johonkin, mutta en tiedä mihin jonotetaan. Pitäisikö varmuuden vuoksi jäädä jonottaa tänään? Voi saada kahvia. No, kahvia voi saada ja sitten minä jään jonottamaan ihan sen takia. Se, mikä ratkaisee aika paljon tätä länsimetron toimivuutta, on se, että miten toi liityntäliikenne saadaan pelittämään. Nyt se on, siitä ei ole aikatauluja julkaistu ollenkaan. Ne julkaistaan vasta viime tingassa. Mikä on vuoroväli? Sitten toisaalta sitten se, että miten se maksaminen hoituu. Että ehdottomasti niin kun pitäisi saada niin kun pysäkkimaksu pelittää noihin liityntäliikennebusseihin. Että se kun saattaa heti, jos siellä niin joku rupeaa maksaa 50 setelillä käteisillä kuskilla. Okei, se menee 5 minuuttia siinä heti. Ja ne on aika pitkiä ne liityntäliikennelinjat. Mutta palataan asiaan. Nyt otetaan. Jonotetaan suomalaisen tapaan metrokahvit. No niin, ja nyt tässä ollaan Niittykummussa. Takana näkyy Olarin kirkko. Tämä seutu on niin kuin muuttunut erittäin paljon siitä. Mä muutin vuonna 2000. Itse asiassa tohon suuntaan taakse, tuonne jonnekin Tontunmäkeen. Tämä on muuttunut aivan valtavasti. Tähän on tullut, näkyykö, ostoskeskus, joka on se metroasema. Ja jos näin laittaa, näkyykö siellä on yli 20-kerroksinen tornitalo. Eli Niittykumpuun on nyt tähän saakka päässyt. Ja vaikka tässä tätä metrohumua on jo kestänyt pari tuntia, reilu pari tuntia,
Eli ulkoa nää on vielä pimeetä, eli länsimetro kulkee, länsimetro elää, mutta liikenne muuten on vähäistä. Mutta jatketaan metrolla urheilupuiston asemalle, joka on seuraava asema, sinne on aika lyhyt matka. Me kuvataan sitä. Ja tietysti voisi vähän katsoa tätä käyttökokemusta. Tässä on lyhyet liukoportaat tullut. Lippuautomaatti toimii. Tämä on tämmöinen värikäs metroasema. Toiset liukuportaat on edessä. Se on tällaisia hienoja yksityiskohtia. Mä en muista nyt näitä arkkitehtejä. Mä laitan nämä myöhemmin linkkiä, kuka on suunnitellut mitäkin. Ja sitten tulee tämmöiset pidemmät liukuportaat. Suomen pisimmät liukuportaat on käsittääkseni sillä Koivusaaren metroasemalla. Katsotaan, ehtiikö tänään ihan sinne asti. Ne on mielenkiintoisia paikkoja, kuvattavaa riittää tosi paljon. Toi on hieno yksityiskohta, siinä on jätetty peruskallio taideteoksena näkyviin. Tämmönen aina piristää. Mut tosi värikäs ja tosi kirkkaat värit alkaa heti tässä, niin kuin oli muutenkin. Tässä on punakelta oranssi teema. Mulla on laukun värit, hihnat on oranssit. Tää on ihan vahinko. Ja sitten vielä tulee yhdet liukuportaat ennen kuin saavutaan tonne metroasemalle, ja yhdet liukuportaat toimii. Sekä Matinkylässä että täällä Niittykummussa semmonen juttu, että metrosta pääsee vain yhteen suuntaan liikkumaan. Et aika näyttää, miten tämmöiset ratkaisut on toimivia. Esimerkiksi mikä se Kaisaniemen tai nykyinen Helsingin yliopiston metroasema, niin siellä ainakin mä lähden järjestämään väärään suuntaan. Se on paljon metroasemien suunnittelussa pitää käyttää. Okei, siellä tuleekin sopivasti. Tämä alkaa olla tämmöistä normaalia liikennettä. Kohtuullisen tyhjiä metrot. Bussithan vielä kulkee vuodenvaihteeseen saakka. Liikenteen toimivuushan on ratkaisee itse asiassa tämän koko systeemin toimivuuden. Mennään seuraavalle asemalle. Se on nimeltään urheilupuisto. Eli siinä on tosi lyhyt matka tästä, mutta se on lähinnä sen takia, että siellä on massatapahtumia paljon. Ja sen vuoksi pitää paikkansa. Tämä on tosi tyhjä vertaa aamuseen, jolloin pakkauduttiin ihan täyteen molemmissa metroissa. No niin. Ja sitten saavutaan urheilupuisto asemalle. Ja niin kuin näkee, täällä on, tämä on taide, arkkitehtuuria. Saa nähdä, miten niin kuin aika kestää. Tämäkin vaikuttaisi olevan tämmöinen, että yhdestä suuntaa pääsee ulos. Metro piippaa niin kuin metrojen tulee piipatakin. Ja pyörävaunuja reilusti. Katsotaan, miten mä tätä jatkossa käytän työmatkaa liikenteessä. Tosiaan arkkitehtidataa en tässä nyt muista. Se on tuolla vihkossa, katsotaan. Mut mä pistän videon pois ja ruvetaan kuvaa. Okei, täällä urheilupuiston asemalla ollaan. Ja nyt mä otin tämän vihon. Mulla on vihossa arkkitehtisuunnitteludata. Luetaan se kerralla läpi. Eli Matinkylän urheilupuiston ja tämän Niittykummun asemat. Arkkitehtitoimisto HKPOY. Eli tämä on arkkitehtitoimisto, joka on niinku juontaa mun mielestä juurensa toimistoon Hyvänmäki Karhunen Parkkinen, joka siis on aikaisemminkin suunnitellut noita vanhoja Itämetron asemia ja operataloja ja tällaista. Eli niinku todella kokeneen toimijan jatkaja. Ja pikkuhiljaa siirrytään tuonne ylätasoihin. Urheilupuiston asema, se on semmoinen vähän semmoinen kaatuneen näköinen talo.
Luetaan tämä muu. Eli sitten Tapiolaan metroasema Artto Palo Tikka Rossi Oy. Todella merkittävä nykyisistä toimistoista. Ja sitten Aalto-yliopisto ja Keilaniemen asemat on tämmöinen arkkitehtitoimisto Ala Oy, Esa Piironen Oy, tämmöinen konsulttiyhteenliittymä. Ja sitten Helinin ja komppaneiden suunnittelema on Koivusaari ja Lauttasaari. Eli tässä tämä data. Ja sitten katsotaan, minkälainen käyttökokemus tämä urheilupuiston metroasema on. Tänä aamuna on niin tosi paljon liikenteessä monenlaista kuvaajaa, monenlaista videoottajaa, haastattelijoita. Äsken oli Niittykummussa Helsingin Sanomat. Oo, täällä on hienot tuota. Hei, tää on tuota itse asiassa samanlainen sininen, mitä on mulla olohuoneen seinä. Eli Alvar on käyttänyt tätä sinistä. Ja moni muukin. Todella hieno, aika vaikuttavan näköinen nyt tämä sisäänkäynti. Hyvä HKP, hyvä HKP. Ja yhdet pitkät portaat. Ja ui, noin ilman käsiä päästiin liukuportaiden kyytiin. Vaikuttaa tämmöiseltä hyvin selkeälinjaiselta tää. Ja en mä kerta kaikkiaan osaa katsoa sinne kameraan, mä katson tohon kontrolleriin. Toivottavasti se ei paljon teitä häiritse katsojoja. Ei ole pakko katsoa tätä. Noin. Pitkät liukuportaat on ja kohta saavutaan urheilupuiston aseman ovelle. Tämähän sijaitsee, tässä on näitä urheilukeskuksia, Esport Centeria, Areenaa ja tämmöistä. Täällä on pelejä, täällä on konsertteja. Ja mä oon asunut tuossa viereisellä Tontunmäen asuinalueella 2000-luvun alussa. Ja katsotaan näitä maisemia kohta. Siihen on rakennettu tämä metroasema. Tähän rakennetaan taloja. Mutta silloin kun mä muutin tonttariin, siinä viljeltiin rypsiä. Eli tämän metroaseman paikalla on vielä tällä vuosituhannella ollut rypsiviljelmät. Noin, ja nyt te saavutaan tänne ylätasolle. Tää on ehkä mun suosikki näistä nykyisistä metroasemista. Ja saavutaan ulos. Ulkona on edelleen pimeätä. Ja täällä on edelleen tosi pimeätä. Ollaan urheilupuiston metroasemalla. Se on tommonen kallistuneen näköinen rakennus. Siinä on odottanut paljon. Täällä takana on Tontunmäen asuinaluetta. Ja tosiaan toimissa on tuo metroasema. Saadaanko tähän laajempaa perspektiiviä. Siinä on nyt rakennustyömaata sen takana. En tiedä näkyykö täällä pimeässä. Tosiaan tuolla näkyy takana kerrostaloa tulee rypsipeltoa vuonna 2000, jolloin muutin tänne. Tää on ihan valtavasti muuttunut, Niittykumpu niistä ajoista. Ja muukin Espoo. Ei sillä ollut mitään kehäkakkosta, ei ollut mitään isoa omenaa. Se oli silloin vielä tavallaan semmoinen maalaispitäjä. Ja nyt tää on ihan kaupunki. Prismaan pääsee 24 tuntia vuorokaudessa kaikkina päivinä.